Morjens ja tervetuloa tämmöiseen uudenlaiseen jaksoon tässä videosäkissä, eli Mail Call-jaksoon. Eli tässä mulla on nyt tää Unboxer-visio jo päällä, eli toinen kamera päällä, ja täällä mun polven alla. Te näette, että mulla on siellä vähän paketteja. En mä näitä nyt kaikkia ole saanut ihan tässä just, mutta näitä on nyt kertynyt tässä vähän tässä ajan sisällä, että mulla ei vaan ollut aikaa purkaa tuota sumaa tuossa, mutta niin kuin, mähän ajattelin, että mähän voin tehdä uuden ohjelman siinä, että suotta kuluta sitä videosäkin pääohjelmaa aikaa, mutta tehdään ihan oma tämmönen Unboxer Mail Call -video sitten näitä pusseja varten, ja pusseja, paketteja ja näitä tämmöisiä varten, että kun jotain saapuu. Mä en tiedä, kuinka usein niitä saapuu. Aika usein niitä saapuu, mutta aina kun on jotain unboxattavaa, niin, silloinhan voidaan sitten vähän mail callissa näitä käydä läpi. Mutta katsotaan, mitä mulla sitten on. Ei, nää ei ole just näitä pusseja. Mä vähän feikkasin, että tää pussien järjestyksessä, miten nää on, mutta niin kun, tulee vähän tämmöstä jännitystä sitten. Ihan kuin joulu olisi jo. Ui. DVD, ui. Tough and Deadly. Oikeastaan. Joo, tää oli tää Back in Action, oli semmonen, mikä tuli tupsahti postissa, eli Back in Action. Otetaan sitä vittuun tää mun polvi tosta edestä, koska niin, mä muuten vaihdoin mun mälliset housut pois, viisi. Ja semmonen tahra oli tossa juuri strategisessa paikassa, ja se herätti vähän katsojissa ehkä ihmetystä. Mutta, nyt on puhtaat housut, ja nyt on Back in Action, eli voitte sitten niin kun, jos te mietitte, että mikä on Back in Action, niin Back in Action on Billy Blanksin Rowdy Piperin starring tähdittämä, eikä mikään tarroittama, toiminta-elokuva. Ja tässä on Tough and Deadly, missä samat kaverit on pääosassa tässäkin. Ja siis tää mulla oli aikaisemmin Tough and Deadly ja Back in Actionin mulla tuli nyt postissa. Ja täytyy kyllä sanoa, että nää on ihan vitu hyvää viihdettä. Siis niinku, tässä niinku lätty lätisee näissä kahdessa leffassa kyllä siihen tahtiin, että heikompaa kyllä hirvittää. Että varsinkin jos 90-luvun toiminta-elokuvat on sulle sydäntä lähellä, niin suosittelen ehdottomasti näitä kumpaakin varauksetta, koska niinku näissä on huonoa huumoria, huonoa läppää ja hyviä tappelukohtauksia, brutaaleja tappelukohtauksia. Että nämä on kyllä K-18 leimaa, mun mielestä kummatkin ansainnut kyllä. Siis tää antaa lapsille todella huonoa esimerkkiä. Mahtavia leffoja kummakin. Mä ajattelin sinne englanninkieliselle kanavalle tehdä näistä isommankin jutun sitten jossain vaiheessa näistä Billy Blanks ja Rowdy Piperin näistä edesottamuksista. Mutta siis semmoisen toi Back in Action siis tuli tossa. Mitäs muuta meillä on tässä? Ai saatana, lätty lätisee taas lisää. Lionheart, liian kova kuolemaan. Ja tää on kyseessä Imperial Entertainmentin Finkino VHS-julkaisu, eli tää mulla oli, tai mä en edes tiedä, oliko mulla tätä aikaisemmin. Ainakin mulla on tuo Videospacessa lista, ja sen mukaan mulla on tää, mutta mä en kyllä muista ikinä nähneeni, että mulla olisi jossain hyllyssä tää. Mutta mä kävin tuo Viiden tähden Leffadivarissa Tampereella, niin otin tämän nyt sitten mukaan. Mä oon sitä pitkään jo katsoa, että vittu, onko mulla tää, niin kuin siis Imperial Entertainment, sitä mä kerään, ja Van Dammeja tietysti kerään, mutta niin kuin, tätä nyt ei vaan ollut sitten, että otin varoilleksi, mutta saattaa, mulla on se Men of Action-versio, mutta niin kuin, en mä sitäkään kyllä vuosikausiin nähnyt, että niin kuin, no, ei sitä kaikkea pysty hallitsemaan siihen tahtiin, mitä olisi tarpeen, mutta niin kuin, nyt ainakin saakeli on, jos joku siellä väittää, jos mä myöhemmin väitän, että vittu, kun mistähän vitusta mä saan Lionheartin, niin te voitte muistuttaa, että hei, se on sun hyllyssä sitten, että älä sitä unohda. Hei, otetaan tähän väliin. Tää ei ollut missään paketissa, mutta tää mulla oli jo edellisen kerran, koska siis mä sain tämän Arsilta jo mukaan ja mun piti esitellä tää jo tuossa kesän videossa, niin näissä komiat kokoelmat siinä, mutta Arsi antoi tän mulle mukaan, eli Rutger Hauerin elokuva Luu hullu. Ja mä en ole tätä kattonut, mä oon nähnyt tämän silloin joskus, kun tää tuli videolle, mutta en ole sitä uudelleen kattonut. Varmaankaan ei mikään erikoinen leffa. Mutta tässä on yksi hieno pointti, minkä mä haluan teille nyt esitellä. Nimittäin tämä takakannen viimeinen virke. Tämä on hyvä. Tätä me naurettiin silloin jo 90-luvulla, kun tämä tuli, 98. Mutta se menee näin.
Palmer lamaantuu kauhusta, kun uusia luurangon kappaleita alkaa ilmaantua hänen läheisilleen. Nyt Palmer ymmärtää, että murhaaja on. Nyt Palmer ymmärtää, että murhaaja on. Okei. Mitä se murhaaja on? Siis tarkoittaako se, että murhaaja on tää alapuolella lause? Nyt Palmer ymmärtää, että murhaaja on todella karmaiseva filmi. Okei. Mutta siinä on kyllä nyt kannen tekijällä mennyt vähän niin kuin ajatus katkenut, koska niin kuin varmaankin sen tarkoitetaan, nyt Palmer ymmärtää, että murhaaja on luuhullu. Eli siis tämä muuten on, tämä antaa muuten, niin kuin, siis mun täytyy sanoa tästä leffasta, että vaikka tämä filmi ei itsessään olisi kauhean erikoinen, mutta niin kuin, ainakin suomenkielinen nimi ja englanninkielinen nimi on täyttä kultaa, nimittäin tämän englanninkielinen nimi on Bone Daddy. Bone Daddy. Ja suomenkielinen nimi tosiaan luuhullu. Eli siis näiden ansiosta tämä on jo ehdottomasti kyllä semmoista kamaa, että niin kuin, kannattaa katsoa. Ai ai ai, tämä kannattaa katsoa. Mutta siis mä unohdin esitellä tämän. Siis mä olin pistänyt sen johonkin väärään paikkaan. Eli sori vaan Arsi, mutta niin kuin, nyt se on sitten käsitelty. Kiitos tästäkin hienosta herkkupalleroista. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Katsotaan vielä, täällä on vielä lisää. Vielä on lisää hyvää kamaa. Kattokaa mikä hassu pikkukasetti. Ilmojen ässät, Aces High. Torn Emi beta-kasetti. Eli siis sisällähän on beta-kasetti, mutta niinku tosiaan tää on niin hassu tää, kun tää on näin pieni. Tää on niin sikapieni tää. Jos verrataan vaikka VHS tähän vuokrakokoon, niin kattokaa mikä kokoero näillä on. Ja varmaan myyntikasettiinkin siis tässä on huomattava. Tavalliseen VHS-myyntikasettiinkin tässä on huomattava ero. Katsokaa tämä, jos verrataan VHS-kasettiin, niin tämä kotelo on paljon pienempi kuin taas niin kuin VHS-kasetti. Että niin kuin tässä on kyllä, ai vitsi, jos nämä olisi yleistynyt, niin kyllä hyllyssä jäisi, on säästynyt paljon kyllä tilaa. Mutta koolla on väliä, kyllä siis isompi kotelo, niin on se kyllä niin kuin jykevämpi hyllyssä. Tämä leffa vaikuttaa aika mielenkiintoiselta, eli tämä on joku tämmöinen toisen maailmansodan tämmöinen niin kuin ilmataistelufilmi, että tämä kyllä, tässä on Malcolm McDowell, Christopher Plummer ja Simon Ward näyttelee tässä, että niin kuin, ei tämä toisen maailman, siis tämä on niin kuin ensimmäisen maailmansodan, mutta niin kuin, joo, vaikuttaa ihan kiinnostavalta tämä kyllä, tämä tämmöinen Aces High. Ja tosiaan niin kuin, mä tykkään tästä kansidesignista, ja nämä on aika, ei ole mitään kauhean yleisiä nämä tämmöiset Tornemin tämän aikakauden, missä muuten tämä takakansitekstikin, sekin on muuten englanniksi. Joo. Sitten täällä on DVD, läjä DVDtä. Oi, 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 Space Fury! Oi, iso, kyllä Space Fury. Ei voi olla huono, ei voi olla perkele sentään, ei voi olla huono. Jos nimi on Space Fury, ja tosiaan Michael Paré näyttelee, ja Ripley on julkaissut tää. Tää on tää mun DVD-suosikkijulkaisija Ripley, koska ne on julkaissut just tämmöstä niin kuin Secunda Actionia 90-luvulla. Että tästä mä odotan huonoja tietokonetehosteita, ja niin kuin hyvää toimintaa, mutta todennäköisesti tulen saamaan vain sitä ensimmäistä. Mutta joo, tässä on hieno filmi ja Arsi tästä viimeksi puhukin siellä, kun mä olin Arsin tykänä, että se mielestä tämä oli sikahyvä, että sitä se metsästi tosi kauan, mutta niin kuin, nyt minäkin löysin oman Space Furyni, niin että niin kuin Space Fury löytää sieltä, kun katsoo vähän sisimpäänsä, niin sieltä se avaruusraivo löytyy, kyllä. Yes, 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 yes. Ja sitten tässä oli vähän laadukkaampaa filmiä, Odessan miehet, John Voight pääosissa. Ja tää on Egmont Entertainmentin julkaisema. Eli Egmont Entertainment on näitä DVD ihan alkuaikojen julkaisijoita. Ne on paljon hyvää kamaa julkaissut. Ja tässä on kyseessä nimenomaan tää ensimmäinen julkaisu tästä, missä lukee suomeksi tää Odessan miehet. Itse asiassa mä en tiedä, onko tästä julkaistu myöhempää versio, koska Sony Pictures Entertainment julkaisi paljon näitä uudestaan sitten. Mutta niin kun, voi olla, että tästä ei ole, tai sitten voi olla, että on, mutta niin kun, en osaa sanoa, mutta tämä on ainakin hieno julkaisu kyllä. Että leffaa en ole nähnyt, mutta tämä vaikuttaa ihan kiinnostavalta kyllä. Tämä on joku toisen maailmansodan homma, tämä sitten vähän tuommoista salaperäistä agenttiseikkailua, ellen aivan väärin arvo. Ja sitten tässä on Van Damme-klassikko. Jälleen kerran lisää Van Dammea. Timme Kopp, eli
aika kyttä. Van Damme on vuosi 2004. Oi, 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 mikä tulevaisuuden visio. 15 vuotta sitten poliisin erikoisryhmä jahtaa aikamatkustajista väärinkäyttäviä rikollisia. Time Cop Max Walker saa huippuvallisen tehtävän ja vastustaja, jolla on rahaa ja valtaa. Tämä mies on korkeassa asemassa, mutta hänet on pysäytettä ennen kuin liian myöhäistä. Tämä on klassikkofilmi. Minä olen nähnyt tämän jopa elokuvateattereissa vuonna 1994, kun tämä tuli. Että niin kuin, oli silloin raju pätkä, mutta kyllä mun mielestä Hard Target, Van Dammen aikaisempi filmi, se on paljon parempi kuin Time Cop kyllä. Että. Vähän semmoinen filmi, mistä olisi ehkä aikamatkustus Dammeni, ehkä enemmänkin olisi voinut olettaa, mutta tällä mennään nyt sitten. Semmoinen oli tässä paketissa, oli tämä keikka. Katsotaan vielä seuraava paketti, mitä täältä löytyy. Täällä on yksi VHS. Jaha! Mexico in Flames. No niin, Franco Nero. Venäläinen filmi. Siis niinku tää ei kiinnostanut yhtään, mutta sitten yksi ulkomaalainen tyyppi tuo Videospacessa, mikä boostaa aina mun bolseja, että voiko mä hankkia sitä ja tätä. Kun se ilmeisesti tekee jotain omia niinku versioitaan näistä. Se aina haluaa englanninkielisen ääniraidan. Että tästä ei ollut mitään tietoa, että onko tässä englanninkielinen ääniraita. Mutta sitten mäkin kiinnostuin tästä leffasta, kun mä tajusin, että tämä on siis Mosfilmin tuottama. Tämä on neuvostoliittolainen elokuva, mikä kertoo niin kuin kommunistisesta ylösnoususta täällä niin kuin Meksikossa. No, en mä nyt välttämättä ole mikään tämmöinen kommunismi, vallankumous niin kuin entusiasti, mutta niin kuin lähtökohdat kuulostaa kiinnostavammalta kuin tämmöinen filmi yleensä olisi. Eli niin kuin minkälaisen tämmöisen lännen elokuvan on neuvostoliittolaiset tehneet. Ja vielä pääosassa Franco Nero, että mistä maailmasta tämä on, mistä ulottuvuudesta tämä on tipahtanut tämmöinen kasetti. Että niin kuin, tämä on kyllä semmoinen elokuva, mikä mä oikeasti aion katsoa. Ja just tämä samainen kaveri täältä Videospacesta, se oli innoissaan heti katsoa, kun mä lähetin sille ripin tästä. Että tässä on kuulemma enemmän kohtauksia kuin mitä saksalaisessa DVD:ssä, turkkilaisessa DVD:ssä, mitä puhuu, ja vaaleampi kuva, eli no, ainakin jos ei muuta, niin ainakin ilahdutin kovasti henkilöä Ranskassa vanhalla pölyisellä suomalaisella VHS-kasetista tehdyllä MP4-ripi, jos ei muuta. Mutta semmonen on Mexico in Flames, kyllä, jo tarvii jossain vaiheessa, no sanotaan tässä niin kuin viimeistään eläkkeellä voi katsoa sitten meillä on oi Black Moonhan se sieltä löytyy, elikkä tota noin niin Tommy Lee Jones ja Linda Hamilton toimintaelokuvassa Black Moon Rising. John Carpenter lukee tässä, se on vähän harhaanjohtava. Siis John Carpenter ei ole ohjannut tätä, eikä tehnyt mitään muuta kuin käsikirjoitus, tai story, ei, tarina on vaan on tehnyt tähän leffaan. Tiedättekö sitä, että siis mä en ole ikinä katsonut tätä, mä en ole aikaisemmin nähnyt tätä elokuvaa ollenkaan. Nyt ihan muutama ilta takaperin sitten DVD:llä katsoin tämän kyseisen filmin Black Moonin. Ja no, ihan ok. Mä tykkään, se on vähän tämmönen vähän niinku tulevaisuussävytteinen filmi, ihmeautoja ja semmosia, mutta se on kuitenkin semmoinen heist-elokuva ennen kaikkea. No mutta mä oon nähnyt parempiakin heist-elokuvia, että niinku, joo, mutta niinku, ihan ok, ihan katsottava. Ja tää Nordicin video on kuulemma leikattu siinä, missä kun hakataan Tommy Lee Jonesia. Se oli aika pidennetty hakkauskohtaus kyllä, että, mutta ei nyt mitään semmoista, ei mitään varsinaisesti kotio kirjoitettavaa. Mutta siinä nyt on tämä Nordicin Black Moon, siis mä katsoin sen DVD:ltä, en siis tältä VHS:ltä. Ja tässä on aina riski tietysti, täällä on Nordicissa sisällä on, ei luekaan muuten germany, mutta siis ihan hyvässä kunnossa oli tämä kasetti, että sai helposti kaata. Semmonen kasetti sieltä löytyi. Sitten meillä oli vielä, Terrorin The Vox Museum, ai saatana, Westron Video International, harvinainen kasetti, mutta ai saatana, tää oli paska. Voi kyrvällä perseeseen, saatana, että niinku, vittu, siis tää oli oma riski. Myyjä huutonetissä sanoi, että niinku osto omalla vastuulla, en pysty tarkastamaan.
Ja maksoin 60 euroa tästä. Hieno homma. Made in Germany-kasetti, Agfa-kasetti. Pitihän sarvata. Heti suttaa kuvapäät. Täysin käyttökelvoton paska tää kasetti. Mutta niin kuin se oli tunnettu riski, kun ostin tämmösen, että aina kun on näitä Agfoja, niin siinä on oma riskiinsä, että niin kuin ne saattaa olla täysin paskassa kunnossa. Ja näin se nyt meni. Näin se nyt vaan meni sitten, että nalli napsahti tällä kertaa. Mä oon tehnyt näitä riskejä aikaisemminkin, joskus ne on toiminut kyllä, mutta tää oli kyllä eka semmonen oikein iso karvas pettymys. Että tästä ei oikeastaan mitään muuta iloa kuin hieno kansi hyllyssä, koska mä oon varmaan aikaisemmin Unboxerissa sanonut, että mä tykkään kerätä tätä Westronia, että niinku tää menee hyllyyn siitä huolimatta, vaikka oli paskakuntoinen, mutta niinku kyllä se vituttaa, koska itse asiassa tää leffakin oli semmonen, mikä olisi kyllä niinku kiinnostanut nähdä. Mutta en nyt ainakaan tältä kasetilta sitä pysty katsoa, että onneksi olkoon sinne Terolle vaan, joka oli mun kilpahuutaja siellä, että et nyt haukannut paskaa, minä haukkasin tällä kertaa paskaa, mutta mä veikkaan, että Tero on kyllä uransa aikana haukannut paskaa kerran jos toisenkin. Mutta tällä kertaa mä korjasin tämän paskapotin sitten kotiin tässä, mutta aina ei voi voittaa. Mutta onneksi sentään siitä huolimatta sain tämmöisen bonusfilmin sieltä. Mä en muista, oliko se samassa paikassa, mutta niin kuin, tää kyllä lohdutti mieltä tosi paljon, että TV7:n Äiti, mamma. Tää on joku tämmönen uskonnollinen TV7 Taivas enkelikanavan tämmöinen video, että niin kuin, tää on kyllä semmoinen ehdottomasti keräilyharvinnaisuus. Haastattelussa Äiti, mamma 9/2005, että niin kuin, siis tää vaikuttaa niin kuin semmoitteelta elokuvalta, minkä minä ehdottomasti haluan niin kuin katsoa ennen kaikkea yli kaiken, että pistetään se oikein tohon, että me voidaan ihastella sitten sitä niin kuin sillä lailla, että niin kuin se saa arvoisensa kohtelun sitten niin kuin tähän loppuhuipennuksiksi. Saatana! Täällä tommoset perkele. Noin. Noniin. Mä oon kato viisastunut vahingosta, kun mä 1500 tilaajan spesiaalissa yritin syödä ja keittää DVD:tä, niin nyt mä oon hommannut vasaran, millä tota noin, niin saadaan kyllä niin kuin vaikuttavaa jälkeä, siis kun aina kun tulee tämmösiä tilanteita, missä tarvitaan kättä pidempää. Onneksi on vasara. Ai, katsotaan sitten sinne. Nonni. Tätä ei ole kyllä enää mitään syytä yrittää enää kaapata, koska tuho on totaalinen. Totaalista tuhoa. Kyllä, eli se saattoi olla, että äiti, mamma olikin sitten niinku... Ehkä tää saattoi olla, toivottavasti tää oli niinku ainoa kappale maailmassa, ja mä sitten lähetin sen sitten sellainen autuammille metsästysmaille. Mutta hei, siinä tämänkertaiset unboxerijaksot, pari laatikkoa vielä jäi tohon, mutta niin kun jätetään ne sitten ensi keskiviikolle sitten, että täällähän aina riittää unboxattava. Varmasti tulee postissa, tulee jotain hienoja lisääkin. Pistäkää mulle kommenttia ja muistakaa tosiaan tykätä ja jakaa näistä videoista, koska se on oikeasti tärkeää. Sitä ei, nämä YouTuberit niin kuin mä, niin ei suotta niin kuin halua painottaa tätä, kuinka tärkeää on seurata kanavaa, tilata ne muistutukset kanavasta ja painaa sitä peukkua niissä videoissa ja katsoa ne kokonaan ne videot, koska YouTube on se katala statistiikka, seuraa just tätä tämmöistä katsojien käyttäytymistä tosi tarkasti. Eli mitä paremmin katsojat näitä ahmivat, niin sen korkeammalle ränkkää, eikä kun YouTubella on nykyään taipumus niin kuin boostata tätä niin kuin nimenomaan kaupallista sisältöä. Eli jos te haluatte tukea tämmöisiä independent YouTubereita kuin minä tai Rauli tai Karo, niin muistakaa tosiaan tykätä ja seurata kanavaa ja näin poispäin. En voi painottaa sitä tarpeeksi enempää. Kiitos kun jaksoitte katsoa tämän unboxer ja laittakaa tosiaan kommenttia ja toiveita, mitä haluaisitte vielä
tässä lisää. Ja muistakaa, ensi lauantaina katsotaan vähän Space Monsteria taas, että siellä on huippua tavaraa tulossa kanavalla, kyllä. Ja muistakaa se englanninkielinen kanava, sekin on hyvä tilata. Kaikki vaan. No niin. Kiitos, moro. No niin, eiköhän se riitä.